Uncles and Patriots at Olympic Stadium. Yeah. 70 years of Olympics. Sen peitto, että Mr. Kyösti klapatti klapatti klap, klapatti klapatti klap. Kyösti Glory. Mies. Mä vaan kamera päälle. No niin, oot sä vasekätinen vai oikeakätinen? Oikee. No niin, silloin tää niinku tiedät vase eteen. Mä leikannu jabi tonne. Yes. Täältä tulee vanhaan. Noin just. Törkkäät vaan. Just noin, hyvä. Törkkäät vaan. Just noin, hyvä. Uudestaan. Yes, hyvin tulee. Ja tulee. Yes, hyvin tulee. Sitten lyöt oikein. Noin just. Hyvin tulee. Hyvä. Yes, hyvin tulee. Ja tulee. Yes, oikein. Noin, oikein hyvä. Ja tulee. Noin, oikein hyvä. Ja tulee. Noin. Tulee sanos 4. 1, 2, 3, 4. Kaikki suoria. Hyvä. Y-K-K-N. Hyvin tulee. Kyllä mestari. Anna palaa vaan. 4. Y-K-K-N. Hyvä. Hyvä. Ja tulee vielä. Y-K-K-N. Hyvä. Ja vielä kerran tulee. Y-K-K-N. Hyvä. Hyvä. Sitten pykälää tällaista, että vasen, oikein, väistä taakse ja lyöt vielä oikein. Okei, tehdään ihan hitaasti. Vasen, oikein, noin, just noin. No niin. Tähän tuli ihan niinku selvää. Just noin, wow, wow, wow. Se on hyvä, ettei mun naami jäädä tuohon. Olis voinut mulla nukkumatta. Joo, tiedä. Oli, hop, just noin, hyvä. Oikein hyvin. Ja tulee vielä, hyvä. Hyvä. Eiköhän se riitä. Kiitos. Se meni oikein hyvin. Kiitos. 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 Se on mestari, se on mestari. Kiitos. Oi, hei, jos no niin, otan vielä yhteyskuva. Mitä olet sanomassa? Mä olin sanomassa, hei, TikTokissa Boxing with Rafa, Instagramissa Rahaveli, ottakaa haltuun. Kiitos. Mä oon tekemässä kohta comebackia nyrkkeilyssä. Vuoden 2017 Suomen mestari. Mä oon lähes kohta ammattilaiseksi, ottakaa haltuun. Muistakaa tää mestari. Hyvä, maailman kerran se pystyy. Kyllä. Haastu. Kerropa, mitä sun nyrkkeily, mitä tavoitteet ammattilaisia pystytään hommat kuntoon. Mitkä on tavoitteet ammattilaisia? Mun tavoitteet, mulla ei ole urheilullisia tavoitteita. Mun tavoitteet on inspiroida ja motivoida ihmisiä. Mä oon ollut 5 vuotta pois kehistä, mut unohdettu. Mun ne tulee muistaa pian. Nimi Rafael E. Cruz. Niinpä. Mä tuun, pistikää nimi korvan taakse, mä oon tulossa takas. Niinpä. Mä oon vaihtanut 5 vuotta vaippoja, mä oon ollut kuin perheisenä, mutta nyt se on ohi. Niin. Mä oon tulossa takas kehään, okei? Okay. Rafaan takaa laadun, tässä on mies, joka antaa inspiraatio ja kannustaa kaikille. Ilossa, hauska, humoristin kanssa. Kiitos, kun mä jätkään tuli. Kiitos. Sä oot kuningas, sä oot king. Kiitos, kiitos. Jatketaan, vahtavaa. Kiitos. Olympic Stadium, suita pelkoon, Uncle Sam Patriot time, yeah. Hirveä korsta. Terve, täällä Uncle Sam Patriot ja Pekku Lasen Olympiasta. Kuka sä olet? Hei, mä oon Hanna Mykkänen Helsingin painimiehestä. No terve, teille kiva tulosta. Sä oot jostain siellä siis täällä painissa. Kyllä. Eikö minkälaisia urheiluraja merittäisiä? Mitä sä oot tehtyä? Minä? No Suomen mestari mä olen, mutta... Onneksi olet. Kiitos.
sitä suurempaa ei vielä löydy. Se on ihan loistavaa, että naapurit muistaa kannattaa niinku esikuva ihmisellä suorillekin ja naisille ja kaikille esikuvat, joilla sitä painia nauttia elämästä ja kohtaa haastetta ja vaikeutta. Mitä sä koet niinku ihmiset, mitä painilla just annetaan, joku katsoo tätä videoa, mitä painilla on annettava annettamaan sinulle, mitä sä sanoit ihmisille? Painilla on annettavaa vaikka kuinka paljon. Paini tekee susta itse varmemman ihmisen, paini tuo uusia ystäviä, uusia kokemuksia. Liikunnallista elämäntapaa, ihan kaikkea. Paini on mun mielestä maailman paras harrastus. Juuri näin, se on sosiaalista kiivinä, vaan muskilla kato painia oppii kohtamaan vaikeutta ja kohtamaan vastusta ja samalta oppii kohtamaan vastusta myös elämässä ja hermosta ja jaksamista ja voimaa. Näinpä. Ja kyllä, vaikka painissa tavallaan ollaan yksin, niin meillä on kuitenkin vahva joukkuehenki. Sä et voi painia yksin, siinä on aina se toinen. Niinpä, se on tiimityötä, vastustajakin kunnioita, se ei ole yhden miehen, että aina se soolo, näin se on näitä. Ja onko säkin muuten kohta paini näytöksessä? Joo, mä sitä vedän tässä, mulla on mun oman ryhmän tytöt täällä. Oikein loistava, mä en päästä kohta näkemään näytöstä. Nyt kun et ole, kiitos kun olet tänne maailman. Kiitos paljon, oli hauska tavoittaa. Kiitos samoin. Koe, kato. Sitten vaihdetaan sinne noihin lentokuperkeikkoihin. Voidaan käyttää kaveria siellä esteenä, niin saadaan korkea kuperkeika. Sieltä mennään ketterästi yli. Ja hurjimmat menee tuolta semmoisesta asennusta, että kaveri on kartut käynnissä, nostaa polvetti sieltä ilman. Aloittaa voi toki ihan niin matalalla kuin haluaa. Sitten vaihdetaan kärryn pyöriä. Nekin me voidaan tehdä kaverin yli, niin saadaan niistäkin kanssa korkeammaksi. Kädet menee sinne kaverin yli ja sitten tulee vasta jalat. Yes. Ja sitten otetaan sinne selän yli menossa. Edelleen toinen pysyy siellä alhaalla. Venytetään vähän sitä selkää, että painosta paljon tarvitaan. Nojataan tuohon vasteen ja menotetaan sieltä kylmästä yli. Tyylipisteitä mistään.
Ei. Sitten laitetaan vähän eri tavalla se pää sinne. Alkaa eli mennään sivukautta. Äsken mentiin pää tänne kyljen sivuun. Voidaan pistää se pää myös sinne mahan puolelle. Sivukautta jalkaa, sieltä nostoa ja kamppia. Pujahdetaan sinne, nostetaan jalkaa ylös. Ja voi siellä kamppata. Kaveri mattoa ja itse perään. Ai jäi pahan. Yhden vielä. Ja viimeisimpänä sitten vähän pystyheitto ja vapaapaitsukin puolella. Eli palomiehen pyörä. Palomies otteessa heitetään. Mennään sinne jalkaa ja sieltä nykästäänkin kaverit yli. Oi oi. Tämäkin on 4-pisteen heitto, niin kuin samanlaisia kuin nuo Grekon miehet tuossa näytti, vapaapainiversio. Tässä siis esiintyy Helsingin painimiesten tyttö- ja naispainiryhmä. Painijat, ne on tässä erikoisesti, ne on tyttö- ja naispainiryhmä, joka myös naisvalmentajalla, eli pelkästään tytön. Hyvä, pistäkää yhdet vielä siellä ja sitten annetaan teille raikuvat aplodit. Yeah. Hyvä. Mahtavaa. Kiitoksia. Hyvä. Hyvä. Viimeisimpänä mukaan varaisimpänä vapaapainimiehet tänne. Hyvä. Helsingin painimiehistö saivat sinne sopimuksen. Ja ollaan menoja. Noin. Sieltä samalla tavalla päästään kaverin käsien alle tasonvaihdolla ja heitetään sieltä. Tämä on hyvä näytös. Kaveri voi nostaa myös tuonne ihan, että nousee itse seisomaan, nostaa sieltä korkealta. Ui! Pistäkää muutama vielä. Oi, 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 oi. What? Kylki, kylki. Sitten kun me ollaan näitä vapaa-painoita ja mennään sinne jalkoihin, niin otetaan sieltä muutamia semmosia, mistä mennään ihan matalalla. Eli seuraavaksi mennään nilkkaan. Erilaisia nilkkaan menoja. Sieltä kuukautta nilkkaan. Oi! Oi! Sitten vaihdetaan vielä kertalainen tilkkanosta Antti. Sinne alas pujahdettiin jalkoihin ja sieltä nopealla kierrätyksellä taustalla. Painissa ei tosiaan saa lyödä, potkia, lukottaa eikä muutakaan sellaista. Tässä mennään ihan puhtaasti nopeudella ja tekniikalla, vaikka toki voimaa myös tarvitaan. Sitten otetaan vielä pystyheitot miehiltä pystyheitä loppuun. Palomiehen pyöriä, mutta vähän erilaisia kuin mitä tytöt on. Sitä voi tehdä monella eri tapaa. Voi mennä tuolla käteillä ottaa moni, tai jalan vähän eri tavalla ilman sitten voi hypätä myös sinne itse mukaan kyydistä. Ja taidi sinne seuraavaan itse kyytiin. Oi. Tuoltakin voi saada 5 pistettä, jos niitä on kunnon laajakarissa. Kaveri suoraan siellä yhdessä. Pystystä jaloilta suoraan siellä. Oi. Sitten saatte loppuun vielä valita omat rajuja. Nyt pistätte 5 ja 5 niin nopeeta kuin lähtee. Antaa tulla.
ei se voi kannistaa. No niin. Hyvä. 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 Oi, oi, oi. Ai, ai. Se on noin laajakaarinen nätti, siitä tulee 4 pistettä. Ai, ai, ai. Hyvä. Sitten otetaan Miska Lenkki, joka on Pertti Ukkalan savuri. Hyvä. Seuraavaksi lonkka heitto, eli nyt käsi ei mene tuonne niskalle, vaan se menee tuonne kaverin kainaloon, koska muuten heitto on aika sama. Hyvä. Sitten siirrytään ristivyölle, minkä kaikki on varmasti kuullut painiterminä. Oi, oi. Siinä koitetaan tuollaisella kovalla vatsapotkulla heittää kaveri tuosta pään yli. Jos on oikein laajakaarinen, niin siitä voi saada 5 pistettä. Pääsääntöisesti 4 pisteen suoritus. Ja sitten otetaan puoli lindeeni tai koko lindeeni, eli otetaan, sidotaan vähän kaveri kättä, kun se on tullut liian lähelle tonne. Aika samantyyppinen heitto muuten. Hyvä kontentti. Hyvä. Sitten siirrytäänkin mattopainiin. Eli Grekossa kuuluu isona osana tämä mattopaini ja lähdetään ensiksi perinteisellä vyörytyksellä. Näistä saa 2 pistettä. Ja niitä voi tehdä vähän eri kohdista tuolta kaverin kyljistä, joko tuolta alhaalta tai sitten ottaa tuolta ylempää kiinni, ota ylempää ylärulle. Tässä tulee aika kova paine kaverin kyljille, pitää olla tosi vahvat vatsalihakset tuolla alhaalla, ettei kylkiluut ajoa. Seuraavaksi sitten takavyö heitto, eli nostetaan kaveri tuolta vähän ilmaa ja annetaan sitten kova vastapotku ja pamautetaan se kiertoradalle. 4 tai 5 pisteen suorituksia. Tässäkin on lukuisia eri tapoja nostaa se tuohon syliin. Hyvä. Sitten kun käännytään vähän niin kuin vastakkain kaveriin, niin tulee junttaote. Eli siinä mennään tuolta enemmän kaveri kyljestä ja ollaan vähän niin kuin vastakkain. Koitetaan nostaa. Ja tässäkin on eri variaatioita. Esimerkiksi tänne olkapäälle voi nostaa, mikä Oskari näyttää nyt. Tämä on vähän hurjan näköinen, mutta harvoin näissä mitään vaarallisia tilanteita. Sitten otetaan viimeiseksi vielä kravaatti, sekin on kaikille tuttu termi painista, niin siinä otetaan toi pää ja olkapää tommoseen kuristusotteeseen. Tän takia painijoille on tosi tärkeä harjoittaa sitä niskaa aktiivisesti, koska tässä pitää olla tosi, tosi vahva niska, että kestää. Ei tule mitään vammoja. Hyvä. Se olikin sitten siinä. Hyvä! Kiitos! Hyvä!